No niin, Boris Piiri, hei, kiva, että pääsit haastateltavaksi. Kiitos. Olette huilannut tuota pari peliä. Mikä on tilanne tällä hetkellä? Tilanne on tällä hetkellä oikein hyvä. Että, on itse asiassa kunnossa nyt. Että seuraavassa pelissä pelaa jo. Tiistaina veri jo hormonisti reenit, mutta tämä talio nyt on vähän riskialtis, niin ei viititty vielä tulla tänne tähän peliin. Joo. Tuossa joulukuussa aika moni klubifani hymähteli tuossa klubin joulukalenterissa, kun tuli sun biisi toivo. Se oli Darude Sandstorm, niin mitäs muuta musiikki sä oot tuonut klubin pukukoppiin? En mä muuta kuuntelika kuin repeatillä Sandstormia. Niin Lahdessahan on ainakin joskus ollut siinä, että kun kotiokka antaa kulmapotkua, niin siellä soi Sandstorm. Niin pitäisikö sama juttu tuoda Sonskille? Ei yhtään huono. Kyllä mulla ainakin passaa. Mitäs Pirkanmaan mies on sopeutunut pääkaupunki? Onko löytynyt jotain pirkanmaalaista yhteisöä vai oletko yrittänyt integroitua jo paikallisten kanssa? Integroitua ilman muuta. Että heti vaan paikallisten kanssa vähän heittää läpyskään. Ja sitä lähtee. Mutta oikein mukavaa ollut kyllä Helsingissä. Että ei ole mitään valittamista. Abu Dhabin kautta suoraan tänne. Ja siitä tyttöystävä oli laittanut kaikki valmiiksi. Oli kiva sitten tulla kotiin. Sehän kuulostaa hyvältä. Mitäs sä oot Valkeakoskelta kotoisin, niin millaista oli kasvaa Valkeakoskella? Minkä ikäisenä olit pelaa futista ja miten futis rytmitti vapaa-aikaa? No itse asiassa aloitin tosi nuorena. Siinä vaiheessa kun opin kävelemään, niin iskä heitti pallo jalkoon ja sanoi, että rupes siitä potkiin. Ja tosiaan ensimmäisen kerran menin 4-vuotiaana. Joo, 4-vuotiaana menin joukkueeseen, kaupunginsa joukkueeseen siellä. Ja siitä se oikeastaan lähti ja sitten käytännössä koko pienen nuoren uran, niin ei siellä hirveästi muita aktiviteetteja ollut. Niin siellä sitten pelailu futista ja on kolme veljeäni niiden kanssa aika lailla mennyt ja sitten totta kai jotain pelikavereita kanssa. Siltä ajalta niin niiden kanssa kyllä hirveästi käytiin kentällä ja pelattiin. Että sillain se oikeastaan se vapaa-aika menikin. Joo. Tosiaan sun setähän oli maajoukkue tasan futari ja sun fajaskin pääsi liikaa. Millainen vaikutus heillä on ollut? No aika suuri itse asiassa. Iskä nyt varsinkin on, että ollut tosi isossa ja on edelleen, että iskä olisiko mitäköhän se on pääsarja 85, mutta se lopetti kyllä 25-vuotiaana jo, mutta siis on kyllä ollut tosi iso ja käytännössä semmoinen, joka mulle eniten antaa kritiikkiä ja tulee niinku, ja eniten se kirpaseekin sitten, kun oma faija sitä läheltä antaa palautetta ja aika jyrkkääkin palautetta totta kai haluaa antaa myöskin, että aina kusikat pääsi nousee, mutta ei tässä nyt tiedä, onko tässä mitään vielä oikeastaan saavutettukaan, mutta jossain vaiheessa olisit varmaan, että parempi kuin faijas. No, nyt on, missä vaiheessa? No, yhtään ainakin viimeistään. Sille on hyvä sanoa aina, että ei ole pelannut muualla ja sitten mulla on enemmän otteluita ja maaleja kuin silleen. Tää kuulostaa hyvältä. Ja sitten on maaottelutakin itse enemmän kuin silleen, kun sille ei yhtä. Sille vaan vaan. Oletko harrastanut muita lajeja kuin futista? Joo, on lätkää hetken aikaa. Sitten, no siis itse asiassa purjen lautailua jonkun verran tulee kesäisin, nyt on vähän jäänyt, mutta mietin tuossa, että pitäisikö vehkeä tuolla tänne, että se on aika, surffaaminen on aika mielenkiintoinen homma, mutta nyt ei ole pari vuotta oikeastaan, kun pelejä on niin paljon kesällä ja sitten kun kerran mietin takareita, niin saatana jumissa ja se on vähän huono sitten lähteä tuosta yhtäkkiä, että se olisi kyllä kiva, kun sitä pääsisi vähän harrastelemaan enemmän. Joo. Tietenkin sitten kalastus on semmoinen, mitä tykkää myös tehdä, että mökillä kalastelee. Onko nässyllä? En ole nässyllä käynyt, eikä ole tosiaan mökki nässyllä, mutta pälkänäillä on mökki. Mitäs sä debiutoit Hakas 2008, sit sä pelasit Tammus 2009-2010 legendaariseen Aritsiko Jelmi-alaisuudessa, joka on takavuosilta klubistakin tuttu. Millainen coach ja persona Tsiko oli tohon aikaan? Aivan huikee persona, että oli kyllä niinku tosi hauska ja oikein semmonen reteen äijä. Itse luottamus kunnossa ja hyviä juttuja. Kyllä mä muistelin aina lämpöisesti niitä vanhoja tarinoita, mitä sen alaisuudessa on niin tapahtunut. Kerro joku hauska tarina. Ehkä tähän ei nyt myönnä. Jätetään se nyt tällä kertaa pois. Tosiaan tamuvuosina sä kävit lainalla kans Ilveksessä ja TPV:ssä. Millainen sun ainoa maali Ilveksessä oli, muistuko mieleen? Varmaan joku 60 metristä joku saksari yläpesään meikkaan omalta puolelta. En muista. No ei siis, joku vieraspeli se oli. Mähän en ollut kun, en mä ollut oikeastaan lainalla, vaan se oli meidän reservi. Ilves oli meidän reservijoukkue silloin 2009. Ja sitten
kautta kävin siellä pelaamassa, niin se 8 peliä. Et käytännössä sitten, kun mä olin vielä silloin, olisiko A- vai B-junnu ikäinen, niin mä sain silloin vielä niinku ihan tosta vaan niinku saman tien seuraavan päivänä liigassa pelata, että ei ollut niinku sillä lailla. Sitten tosiaan 2010 pelasin TPV:ssä varmaan 1-2 peliä. Joo. Onko se siellä muistissa? Oli joo, kyllä tossa oli Ilvesen TPV. Joo, joo, joo. Niin, mutta niin, TPV:ssä ei tullut maaleja. Ei tullut kautta. Maaleja, taisin olla joku maalivahti sitten. Mutta tota noin, niin. Niin siellä kanssa oli sitten pari peliä, että pidi vaan yllä sitten niinku tatsia, että sitten muistan ainakin Chico kerran sanovan, että käyt pelaamassa yhden matsin ja sitten seuraava sotalauksessa, niin sitten kannatti lähteä. Niin. Mut sitten taas tuota huono homma oli se, että piti olla avauksessa, piti mennä hakemaan vähän vuotta aikaisemmin, se alkoi loukkaannut sitten. Se oli semmoinen kaveri, joka veti takaapäin hirveet sukitukset ja meni nilkkapaskaksi siihen. Ja sitten jäi muutama viikko, meni sivuun, sitten etten pystynytkään pelaamaan. Meillä oli silloin paljon oli tota noin, loukkaantuneita pelaajia sinä vuonna. Mutta näin, niin tein hyviä pelejä, ne oli mulle silloin, mä olin nuori kanssa. No. Tämän vuosien jälkeen sä menit takas Hakaan, sit sä pelasit Nypassa Muurisen alaisuudessa ja Ropsissa Malisen alaisuudessa. Niin ketkä valmentajat on ollut merkittävimpiä sun uralla? Siinä on... No tietenkin mä haluan nostaa siinä mielessä Muurisen, että mä olin, mä olin 2011 joo menin Hakaan takaisin ja sitten mä olin pari vuotta. Me oltiin 2013 ykkösen ja sitten mietin sen kauden jälkeen oikeastaan oli semmoinen, että mitä mä teen, että mihin mä meen. Ja sitten lopulta mä lähdin sitten Mypaan ja Muurinen otti mut sinne ja sittenhän se mulle tulikin aika hyvä kausi siihen heti. Se pisti mut vasemmaksi paikasta. Tietenkin Rantala Juholle mä haluan nostaa myöskin tota noin, niin iso, että se oli semmoinen, joka mulla niinku oikeastaan kaikki noin taktiset asiat oli niinku saman tien. Ensimmäistä kertaa elämässä mä olin heti sillä, että jumalauta, että toi jätkä niinku oikeasti tietää futiksesta ihan hemmetisti. Että siitä on jäänyt kyllä tosi hyvä fiilis silloin, kun se tuli kesken kauden 2013. Mutta on siis, mulla on ollut paljon niinku hyviä valmentajia. On ollut niinku tosi paljon meritoituneita koutseja uralla, mutta ehkä noi sitten. Ja tietenkin mä olin ihan pakko nostaa huikea persoona, että sen kanssa oli niinku, se oli oikein mun frendi, se oli hyvä jätkä. Mä olin sille vaan terveiset, että mutta siis ja sit tietenkin nyt sitten täällä sitten katsotaan mitä Bana tuo sitten. Että. Miltä on vaikuttanut alle? Hyvältä, kyllä mä oon saanut hyvän kuvan ja tosiaan niin on niinku loistavia juttuja, mitä tehdään reenissä taktisesti ja just näin, että on hyviä juttuja, reenataan kyllä hyvin niinku just tätä joukkuepelaamista, että se on niinku, mä uskon, että ensi kaudella tulee olemaan aika kova HIK. Joo. Tai tulee olemaan, en mä usko vaan se, ei se ole mikään usko asia, tulee olemaan. Kumpi huutaa kovempaa, Chico vai Malin? Joo, se on muuten aika tasapeliä. Kumpikohan veisi voita? Se on vähän siinä ja siinä. En tiedä kummalle kyllä sanoisin. Ehkä kuitenkin Malinen, se on se yksi hyvä YouTube-pätkä, se Tommi Siekki. Se on huikea Tommi. Se on ihan huikea pätkä, se on niinku yksi parhaimmista. Joskus Juhalle näytettiin sen, niin Juha tiesi sen. Juha ilmeisesti itse katsellut sitä videoa kanssa. Fiilistellyt omaa ääntä himassa pistänyt YouTubesta. Mennään vähän takaisin Tampereelle vielä. Siivet vai Tapola Musta? Niin Tapola Musta. Kyrsä kyllä se on. Ihan ykkönen, ihan S. Mitäs klubifaneen hemmotellaan tässä tulevan kesän? On Ilves vieraspeli on viikonloppuna, niin mitkä on Pirin vinkit onnistuneeseen kesäpäivään Tampereella? Mihinköhän aikaa se sitten olisi? Olisiko mitään festareita siihen? Tammerfestit. Tammerfest taitaa olla viikko sen jälkeen. Okei, no se aloittaa Tammerfestit vähän aikaisessa vaiheessa. Että ei tule Helsinki olla, kun vetää viikon siihen, niin eiköhän siitä lähde aika mukavasti liikkeelle. No ei, tietenkin tulee katsoa hyvää futista. Tampereella on aina hyvä keli. Siellä paistaa aina aurinko, niin ei muuta kuin sinne vaan katsomaan ja tulee katsoa, kun klubi ottaa sitä kivan voiton. Näin tehdään, ei ole klubi kovin monta kertaa Tammelas voittanut tässä viime vuosi. Yksi taitaa olla, mutta... No, enskä kesänä sitten. Ketkä on suuralla ollut semmosia pelejä, kanssa on erityisen mukava pelaa, ja sitten taas toisaalta semmosia, joita vastaan on ollut tosi veemäistä pelata vastustajia? Eikä tää vastaan veemäinen pelata.
koska sä oot niin hyvä. Niin, sekin voi olla. Takaisin mä oon vaan niin huono, että mä en tajua. Ei, ketäköhän mä sanon? No totta kai mä täytyy nostaa Valeri Popovicia. Se oli huikea 0-8. Ja ollut paljon niin kuin hyviä pelaajia, siis tosi paljon. Kyllä mä Porre kokonkin kanssa tykkäsin hirveästi just Rops-vuosina pelata, että sen kanssa aika kiva oli kyllä pelata. Ja, no siis mulla on niin hirveästi semmosia hyviä pelaajia, kenen kanssa mä oon pelannut. Ato Pohja muun muassa ja sitten siis on tosi paljon. Niin kuin Jussi Kujala oli myös maatinen on siis tosi paljon. Mitäköhän mä sanoisin, vastasin tuohon, että ketä vastaan on vaikea pelata. Siis varmaan joku ajokoira, joka niinku koko ajan raastaa ja rääpi. Ketäköhän mä vastasin? Joku, no en mä tiedä, joku, just joku ärsyttävi, joku Tommi Vesala just. Tommi Passasen kanssa pelasin. Se on semmonen ärsyttävi, en mä tiedä, onko se vaikein pelata, mutta ärsyttävin pelata. Sanotaan näin, että ärsyttävin pelata sellaista jätkää vastaan. Tiedätte pelityylin. Kyllä, kyllä. Semmonen joku, niin on ainakin ärsyttävi. Mitäs sun tulevaisuuden suunnitelmat ja haaveet sekä kentällä että kentän ulkopuolella, millaisia fiiliksiä on? No jalkapallollisesti tietenkin eka nyt katsoa tässä näin, pelata niin hyvin ja niin kuin dominoida liigassa, jatkaa dominointia. Ja sitten tietenkin on myöskin haaveet eteenpäin, että ulkomaille olisi halukkuutta kyllä tosi paljon, että siihen tehdään töitä, että sinne päästään. Ja mutta nyt tietenkin katseet on HIK:ssa ja keskityn sitten siihen, mitä nyt sitten jokainen haluaa luultavasti, mitä nyt perhe-elämä kunnossa ja näin poispäin. Että ehkä joskus perhe-lisäystäkin, mutta ei ole ehkä ihan vielä. Katso Tamerfestin jälkeen. Niin, se voi olla, no eikä. Mites sun pelinumero on klubissa 66, mistä se tulee? No mä olin kutonen ja mä oon aina tykännyt kutosesta ja sit tosiaan Ovi Malololla on kutonen ja sitten rupesin miettiä, että lähdenkö mä hiilostaan sitä vai mitä tehdään. Ja sitten mä ajattelin, että ei mulla niin paljon fyrkkaa, että pystyisin ostamaan sen numero itselleen. Ja sitten mä ajattelin, että kun me justi Iskä ja Iskä sitäkin on pelannut kutosella, niin mä ajattelin, että me voidaan 2-6 sitten siihen 6-6. Että sillä on semmonen tarina. Joo. Ei mikään kummonen, mutta tyylikäs numero monellakin tapaa. Joo. Hieno ollut työmä myös kun keisarin 60. Kansi kokeilla, jos tullut testittyä. Tähän loppuun vielä simppeli kysymys. Millainen Juha Pirinen me nähdään klubin paidassa tulevalla kaudella? Taitava. Ennakkoluuloton vahva. No siis kaikki mahdollista. Mitä mä sanoisin? Siis työt Eliassa semmonen kaveri, joka pelaa eteenpäin ja tosiaan ennakkoluuloton ja vasenta jalkaa kannattaa katsoa, että se on mun vahvuus ja fysiikka ylipäätään, että se on niinku semmonen Juha Pirin. Kuulostaa erittäin hyvältä, että jäädään venaa tämmöstä Piriin sitten. No niin, ilman muuta kannattaa. Kiitoksia. Kiitos paljon.